Heipä hei taas. Viimeksi kun yritin näissä videoissa lentää sillä helikopterilla, niin se päättyi turhautumiseen. Mä en tiedä, onko tällä tämänkertaisella yrityksellä parempi odotusarvo, mutta kokeillaan kuitenkin. Aikaisemminkin olen puhunut näistä 90-luvun japanilaisista peleistä, joissa oli isot asiat, jotka liikkuu. Ajettiin junalla, kaivinkoneella, bussilla. Ja siihen liittyen tuli myös tällainen lentokonepeli nimeltä Jet the Go, eli Let's Go by Jet. Ja tää on tämmönen hyvin kevyt arcade lentosimulaattori. Ja olen tämän joskus jonain heikkona hetkenä ostanut, mutta en ole ihan varma, onko koskaan edes kokeillut. Mut korjataan se asia nyt ja lähdetään katsomaan, miten tämmösen Jetin hallinta käy meiltä. Tässä alussa pyörii komeet videot oikeista lentokoneista, mutta katsotaan saadaanko ilmaan tai kenttään tai edes tonttiin jotakin tavaraa. Jaahas, täällä on flight mode, cruise mode, lesson, option, etc. No joo, mä luulen, että ollaan sen verran nöyriä, että otetaan tästä tää lesson. Training, meter, instruction, body performance. Ihan varmaan tämä training tästä aluksi. Ja mikäs aparaatti otetaan? Siinä on tuonne potkuri, vehje ja Boeing 767-747. Mä luulen, että life's too short not to go big. Otetaan suoraan toi 747. Aha, automaatti vai manuaali? Ehkä mä luulen, että automaatti. Take off, cruise and landing. Noniin, lähdetään take offilla liikenteessä. Jaha. Information window, 確認してください. Information window. Minäkin osaan japania. Okay. Vaikuttaa, että on thrust. Selvä. Up ja down. Taxiing on 20 knot ikä no speedo de okonai. Senkaiji wa 10 knot ikä no speedo de okonaimasu. Okei, tuolta saa thrustia. Chiisaku magaru sai wa radar. Siis parempi kuunnella, niin tässä saattaisi ymmärtääkin jotain. Okei, olisikohan nää... Reduce speed, selvä. Ensin pitää olla 20 solmua. Joo, joo. I got this, I got this. Juju. Mut se vähenee nyt koko ajan. Joo. Joo joo. Se on tosi pienellä jo nyt. Mennään pitkästä tästä. Tää alkaa hyvin, mutta... Joo. Ei hyvä. Joo. No se oli vahva avaus. Täällä on mokaamatta. Nyt tulee nämä kaikki samat selitykset. Näin voidaan sen tässä kipata. Mutta nyt oli siis se, että sen verran vähän kaasua, että 20 solmua on toi vauhti. Joo. Ihan tälle snadisti vaan. Joo, nytkin on joku tärkeä asia. Niin se oli nää, joo. Älykkönen tekee jotain, mitä ne tekee, niin tämä jää mulle epäselväksi, mutta tästä ne ainakin kääntyy. Kastoulu ni haitara, kitai o center line ni avasete kudasai. Joo. Thrust lever o sagite, kitai o teishi shite kudasai. Joo, varmaan pitää ottaa niinku pois. Joo.
mutta ei tää kyllä nyt käänny tää vehje läheskään nopeasti. Okei, tässä pitää nyt tehdä jotain, mitä mä en ymmärrä. Joo. Sitten olisi yritys numero 3. Joo, information window. En tiedä, olisiko kannattanut aloittaa sillä pienemmällä. Mutta tota... Joo. Joo, se pitäisi saada tonne. En... Joo. Ahaa, joo, että vaikuttaako tää, jos pidän L1-R1 pohjassa? Joo, liian lujaa mennään taas. Tässä muuten tapahtuu yllättävän paljon asioita. Ollakseen ensimmäinen harjoittelukenttä. Niin tota... Ihan linkussa tää. Joo. Nyt joku, joka osaa japania, varmasti nauraa mun epäpätevyydelle, niin... Nyt he kääntyy pidemmälle kuin tähän mennessä koskaan. Mutta silti. Overrun. Tämä on tärkeää. Hei. Hei, se ei mennyt nyt ihan täysin yli. Okei. Kääntään toiseen suuntaan. Okei. Take off check. このマークが出たらボタンを押して対応してください。この他にもいろいろなイベントパネルがあるので、その時も同じように対応してください。 Hyvä rouva, en ymmärrä yhtään mitä sanotte. 皆様、大変お待たせいたしました。この飛行機は間もなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。Okei, nyt on... スラストレバーを100%まで上げて離陸を行ってください。 No niin. Tämä minäkin osaan, että nyt pannaan sitten niinku... Okei. Sitten sanottiin, jos olisin nyt matkustajana tässä koneessa, niin olisin huolissani enkä aivan syyttä. Joo, L1-R1 pitää poissa, niin tää kääntyy paljon tanakammin tää. Nyt pitäisi varmaan päästä tuohon keskilinjaan silleen, se olisi aika jepa. Ei tuu muuten kiitorata riittämään tässä. Joo. Eipä siinä sitten muuta kuin Godspeed. Nyt olisi varmaan joku nopeus. Jotain pitää... Aa, tonne ikkunaan pitäisi päästä. Okei. Nyt tää onkin paljon yksinkertaisempaa. Jaa, ja toi sitten painetaan. Tässä ikkunassa pitää mennä. No niin. これで離陸の訓練は終了です。お疲れ様でした。天候や風速によって機体の状態が変化しますが、操縦方法は変わりません。正しい操縦を身につけて正しい運航業務を行ってください。オッケー、 nyt tapahtui jotain, pääsin. Hyvä. Ja otetaan seuraavaksi sitten Cruise. Nyt pitäisi olla aika helppoa. Katsotaan. Noniin, nyt ollaan sitten ilmassa. Ja meidän pitää ilmeisesti lentää tuota linjaa pitkin. NDの飛行コースを目標に操縦を行います.
Joo. Okei. Joo, eli L1, R1 on nää. No niin. Joo, kyllä niitä pitää pohjassa. Komando bar ga mannaka de juji ni naru youni kitai o chousen shite junkou o konatte kudasai. Junkou chuu wa kono bubun ni risou sokudo to risou kodo ga hyouji sareru node, kono sokudo to kodo o mamotte flight o konatte kudasai. Ottaen huomioon, että tää on niinku käännös sellaista kolikkoautomaatista, niin on tässä aika lailla tätä nyhertämistä. Tästä. Näin, sitten ja sitten tonne. Okei. Aha, nyt pitää pyytää laittaa turvavyöt kiinni. Mä vaan veikkaan sitten hän painamalla tota. Joo. No niin, siellä iloiset matkustajat. Tulee vaan turbulenssia nyt vai mikä, minkä takia piti näin tehdä, mutta okei. Okay. Tämä on nyt merkittävästi helpompaa kuin se, niin kuin se nouseminen, mutta mä pelkään sitä laskeutumista kyllä. Joo, nyt on jopa hommat. Olikohan tää tässä vai vieläkö pitää tehdä jotain? Joo. Ja sitten se landing ja etukäteen jo velottaa. Tästä tulee rumaa. Approach check. Komando bar ga mannaka de juji ni naru youni kitai o. Joo. Thruster lever o sagete kudasai. Tulee varmaan noin 70-50 pinnaa. No niin. Mikähän speedo sinne pitäisi saada? Pannaan tonne. Joo, jotain noillekin pitää tehdä. Okei. Okay. 170. Olettaen nyt, että tää luku piti saada tähän. No niin, pitäis toi saada horisontin tasalle vai mikä? Joo, tuolla se tavoite. Tavoite lukema menee. Pysytään vaan tässä putkessa. Ehkä vähän varovaisestikin nyt, mutta mieluummin niin kuin, että ollaan kentässä. Okei, sit lasketaan telineet. Alemmaks pitää saada vielä. Ilmeisesti tuossa vihreässä linjassa pitäisi niinku reduce flap. Ja missä sitä tehdään? Down X. Okei. Okay. Reduce flap. 100. Joo, kyllä noin noin flapit, että... 30, 20, 10. Touchdown. Okei, okay. No joo, ja sitten taas flap. No niin. Tai noin tonne ja sitten painetaan. Jep, jep. Okei. Okay. Tämä meni nyt ehkä paremmin kuin pelkäsin. Sitten otetaan vielä se totaalinen nöyryytys siellä arcade-tilan puolella. Joo. Onneksi olkoon matkustajat, selvisitte hengissä.
Joo, eli tää on vaan niinku, joo, tää on niinku ilmajarru tää. Siinä on vähän trustia vielä, pannaan sinne. Ollaanko nyt pysähdyksessä? Okei, okay, sit pitää painaa jotain. No niin, kiitos kaikille. Okei. Nyt täällä Lessoneissa olisi kaikkea muutakin hirveetä, mutta mä aloitan, nyt tämän katsauksen puitteissa me hypätään suoraan tonne flight modeen. No, tai tietysti advanced. No. Jos nyt sellaista on kuin äsken, niin eihän se nyt vaikuttanut mahdottomalta. Toivotaan, että tää automatic kuitenkin. Okei, tässä on niinku oikee aikataulutkin tietysti. Niin, aatat saa valita. Joo, lennetään. Sieltä ne onnettomat varaa paikkoja, eikä arvaa ollenkaan, että lentäjä on täysin taidoton. No niin, sieltä tuodaan sitten konetta. Kohta pelkään, että meidän pitää ottaa ohjaimet käsiin. Okei, me ollaan täällä. Take off check. Okei. Tää on nyt ihan erinäköinen kuin mikä oli siinä koulutuksessa. Hieno homma. En anna tälle kauhean hyvää ennustetta. Pystyisiköhän tätä katsoa jotenkin ulkopuolelta? Hei, kattokaa miten näitä sitten kääntyy. Pysytäänkö me nyt vaan? Onks meillä niinku ok lähtee liikkeelle? Ei, ei selvästikään. Pitää pysähtyä. Jotain tapahtuu. Saadaanko me nyt lähteä liikkeelle? Joko, please. Okei. Okay. Lähdetään liikkeelle, katsotaan mitä tapahtuu. Joo, näköjään saatiin. Joo, mahtaako riittää? Sieltä tulee se V1 kohta. Makeeta, hei. Sain ilmaan. Se tuntuu kyllä olevan jotenkin niinku helppoakin. Ollaanko linjassa? Onko liian alhaalla ylhäällä? En tajua mistään mitään. Onks tuolla ylhäällä jossain se? Noin, sitten otettiin pyörät ylös. Mut sit onks täällä nyt jossain se? Joo, course out. Joo, ja tota, ei, mentäis ehkä tonne mereen ollenkaan niinku. Noniin, terve. Ehkä me nyt kokeillaan vielä. Okei, äsken meni kaikki siihen asti hyvin, kunnes sitten jouduttiin course outtiin. Näköjään tää ei kuitenkaan malina sitä, kun tän koneen vetää tuon tonttiin, että mikä on ihan armollista. Joo. En tiedä mitä kieltä tuo on, mutta kyllä toivotaan sellainen rauhallinen nopeus tähän, eikä sitten
kiihdytetä yli. Se lähtee kiihtymään aika vauhdilla. Tää oli ihan ykköshippo tää, että pitää L1 ja R1 pitää pohjassa, että tää kääntää tätä. Miten tää oli jotenkin tuhottoman vaikeeta siinä treeningissä, eikä tää nyt tässä oo kuitenkaan. Vähän reunassa ollaan. Pysähdytään nyt kuitenkin ihan kokonaan tähän näin. Saadaan lähtölupa. Sitten pitäisi selvittää, että missä se meidän reitti oikein menee, että... Joo. この飛行機は間もなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。 Oletan, että nyt on kaikki hyvin. No niin. Mä pystyn nousemaan. Hei, mutta nyt me päästään tuohon. Hui hui hui. No niin, joo, ja sitten. Pitch angle. Se on muuten tarkka toi nousu. Ja kerta vielä otetaan. Jos päästäis tällä kertaa sinne lentoonkin. Joo, eli ei saa liian pian kääntyä, taikka se menee ihan linkkuun tuohon. Susta kun toi nyt rupee, mä aloitan, että nokkapyörä on nyt tossa kohtaa suunnilleen. Ruvetaan kääntämään. Vähennetään samalla vauhtia, koska toi muuten tulee kohta reduce speedit. Melkein nätisti. Ei ihan keskelle, mutta melkein. Nyt me ollaan vähän liikaa noin ohjaimet tonne. No niin. Ruvettaisiko nyt oleen tässä? Mä oon nyt reunassa edelleen, mutta... Pyssätään tähän, tehdään take-off checki. Minäsama, taihen omatase itasimashita. Kono hikouki wa mamonaku liriku itasimasu. シートベルトをもう一度お確かめください。 No niin, hienoo. Nyt yritetään kaikkemme päästä tuohon oikeaan linjaan. Tää on vähän... Joo. Karkaa tonne ylös. Hienosti kysympää, mutta ei saa... Joo, ei, ei liikaa. Juju, juju. Okei, nyt se yrittää ainakin tuolla. Noniin. Nyt se pitäisi taas ottaa lisää korkeutta. Okei, noin siniset lukemat on tommosia niinku... Joo, nyt nostaa liian... Liian lujaa. Okei, tää kelpas jotenkin nyt. Minun on vaikea uskoa sitä. Okei. Ne oli niillä rajoilla. Joo, aina haukutaan, että on konsolipelit, ne on niin kasuaaleja, että on niin sellaista pelleilyä, mutta ei, tää nyt ei ollut kyllä liioitellut helppo lainkaan, että sai ihan tosissaan katsoa nää opastukset. Ja tähän oli Japanissa oli vielä saatavana semmonen iso ohjainkin sitten, missä oli nämä lenskariohjaimet. Pelottais kyllä, jos olisi kyydissä tämmöisessä lenskarissa. Okei, nyt mä julistan tämän nyt onnistuneeksi. Tämä meni paljon paremmin kuin sen stuntcopterin kanssa. Ja tota, sen lentämisen ja tota, laskeutumisen jo näittekin noissa treiningeissä. Tällainen siis tämän sunnuntain peli Jet The Go. Taitolta pleikkari ykköselle 99 vuosi. Kiitos.